oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa seuraamaan Let's Play eli Pelataan sarjaa. Minä olen Fluojien ja pelaan tällä kanavalla kaikki omistamani pelit siinä järjestyksessä, kun olen ne aikoinaan läpäissyt. Ja Nintendo DS:lle tuli hommattua Trauma Center Under the Knife -peli. Täysin voin sanoa, että sen innoittamana, kun katsoin Speed Demos Archivesista Nintendo Wiillä olevaa Trauma Center Second Opinion -peliä, jossa siis Wii-motella hoidettiin leikkauksia tämmöisessä animen makuisessa sairaala seikkailussa. Ja tosiaan en tässä kohtaa vielä niin hirveästi ollut Wii-pelejä ruvennut hommaamaan, mutta DS maistui todella paljon, kuten varmasti on tämän meikäläisen Let's Play eli Pelataan sarjan tässä vaiheessa tullut, olette päässeet huomaamaan. Niin sitten tuntui selkeältä hommata tämä Trauma Center Under the Knife, ihan alkuperäinen Trauma Center, sitten Nintendo DS:lle. Ja tosiaan kyseessä on tohtori Derek Stylesin seikkailu kirurgian syövereissä. Ja oikeastaan tämä siinä mielessä on vähän niin kuin ominta alaa, koska ihan oikeaksi ammatikseni on sairaanhoitaja leikkausosastolla, niin tämä ehkä himppusen sivuaa, vaikkakin siinä mielessä, kun tässä tosiaan ollaan anime-ympäristössä ja muutenkin suht epärealistista on tämä toiminta, niin siinä mielessä se ei ollenkaan ole sitä, mitä itse teen, mutta eiköhän me tässä päästä tämän seikkailun aikana turisemaan paljon niin kuin tämmöisestä aidoista leikkaussaliolosuhteista versus sitten traumasentterin vastaavat. Mutta New Game, sieltä lähdetään toteuttamaan kirurgista unelmaa. Eli tosiaan Hope Hospital Angeles Bayssä Yhdysvalloissa. Ja varmastikin tämä on jonkin sortin yksityinen sairaala, koska täällä kaikki lääkärit niin tekee kaikkia toimenpiteitä aina perus traumakirurgiasta aina sydänkirurgiaan. Ja täällä on aika tämmöinen niin kuin ristiriitainen tilanne siinä mielessä, että täällä halutaan auttaa ihmisiä ja odotetaan tämmöistä niin kuin työkeskeistä elintapaa sitten sekä hoitajilta että lääkäreiltä, ja he ovat tämmöisiä niin kuin epärealistisen suoraselkäisiä suurin osa sitten näistä hahmoista. Chapter 1, Dr. Stiles. Pääsemme tutustumaan pelin päähenkilöön. Ja aina kun on tarinassa tämmönen yksi osio, niin se on sitten aina myös yksi leikkaus. Ja aloitamme tosiaan siitä, että siellä ollaan valmistelemassa potilasta leikkaukseen. Mary Fulton, 39-vuotias seniori leikkaushoitaja. Itse kun tätä kuvatessa on 36-vuotias, niin tulee semmoinen olo, että itsekin rupeaa olemaan niin kuin seniorihoitaja. Ja kyllähän se nyt tietysti, että kun on tällä hetkellä takana kohta 12 vuotta tätä työtä, niin kyllä siitä niin kuin voi sanoa, että jotakin jo tietääkin. Joo, että tässä Mary Fulton, hän on erittäin ammattitaitoinen, mutta vähän tykkää lörpötellä liikaa siellä salissa. Tottahan se on, että siellä välillä jutut sitten lähtee lentoon, että ihan eri jutuista puhutaan kuin itse leikkauksesta. Mutta. Ja tässä on sitten meille tohtori Greg Casal, joka on siis tämän leikkausosaston ylilääkärinä. Ja ilmeisestikin tosiaan, että vaikka tämä on pieni klinikka ja lääkäreitä on rajallinen määrä, niin sitten niitä operaatioita sitten tehdään sitäkin enemmän, ja sekin jo niin kuin kertoo hieman siitä, että varmaan on yksityinen sairaala kyseessä. Ja
tuota, niin ilmeisestikin täällä on sitten hoitajat aika paljon sitten pistää lääkärit kuriin ja nuhteeseen, niin kuin nyt tietysti on oikeassakin elämässä. Että tota, siellä lääkärit tulevat paikalle vasta, kun hoitajat on saaneet tuota, niin, potilaan sinne tuota, niin, niin, ensin jonkinlainen anestesia aloitettu ja sitten sen jälkeen sitten pesty ja peitelty. Niin, niin tässä pelissä sitten lääkäri tekee aika paljon juttuja. Esimerkiksi justiin tämä tuota, niin, niin, leikkausalueen desinfektio. Ja sen jälkeen sitten tuota, niin, niin annetaan ruiskusta lääkettä ja muuta niin kuin vitaalien ylläpitämiseksi ja näin, että siis että tässä pelissä niin kuin niin monessa muussakin sairaalasarjassa ihan oikeassakin elämässä niin niin anestesiahoitajaa ja anestesialääkäriä ei ole olemassakaan, vaikka se on niin kuin voi sanoa melkein, että tärkein osuus, että voi ylipäätänsä leikkausta tehdä, on se, että potilas on kivuton ja jonkinlaisessa anestesiassa sitten, ja joku myös valvoo niitä vitaaleja, joku muu kuin leikkaushoitaja ja kirurgi. Mutta, Kevin Turk on saapunut ambulanssilla paikalle, kaatunut moottoripyörällänsä ja lentänyt lasioven läpi, niin meillä on nyt sitten käsissämme tämmönen lasinpalojen poistoja ja niin edespäin. Haavat täytyy ommella ja sitten lasit ottaa. Plastiikkakirurgi on juuri nyt jossakin tuota muualla, niin meidän täytyy nyt sitten yrittää tehdä siistit haavat. Let's begin! Elikkä sieltä lähtee. Sieltä saadaan tuota ompelukset aloitettua. Ja sitten pinseteillä otetaan lasinpalat pois ja sen jälkeen sitten pikkuhaavat. Voimme sitten antibioottigeelillä, ihmegeeliä. On keksitty täällä traumasentterin maailmassa. No niin, jatketaan hommia, ei lörpötellä. Elikkä nyt joudumme tehdä ihan kokonaan avauksen antibioottigeeliä ensin siihen ja sen jälkeen viilletään auki. Täällä lihaksien syövereissä sitten on tuota niin niin lasin sirpaleita. Oi. Hän ei pystynyt ottamaan tarkasti sitä lasinpalaa. Let's close him up. Mitä bad? Olipas huonosti tehty tuota ompelus. Good job, Dr. Stiles. Ja näin Dr. Stiles näytti, kuinka standardiproseduuri tehdään. Ja potilaan vitaalitkin pysyi ihan järkevissä mitoissa. Rank C, rookie doctor. Elikkä tässä nämä leikkausten ränkit, niin taitaa mennä silleen, että C, B, A ja sitten S-ränkki on vielä se kaikista paras, minkä voi saada. Ja oliko jopa, että XS oli mahdollista saada, että tää meni nyt ihan niinku penkin alle tämä leikkaus. Ja siihen vaikuttaa justiin tämä, että miten hyvin homma hoituu ja kuinka monta niinku cool-arvosanaa sä saat noista. Mutta siinä oli ensimmäinen operaatio, nyt lähdetään sitten tuota niin eteenpäin. Elikkä nyt on seuraavaksi sitten tuumorin poisto. Ihmiskeho kuitenkin tuottaa, jos jonkinlaisia tämmösiä niin periaatteessa ylimääräisiä kudoksia sitten. Osa hyvänlaatuisia, osa pahanlaatuisia. Ja totta kai niitä monesti otetaan neulabiopsioita ja muita tämmöisiä, että katsotaan ne niin kuin heti lähtökohtaisesti, että mitä se sisältää. Ja lääkärille ainakin 6 tuntia yössä pitää nukkua. Etkö muista mitä sanottiin lääkiksessä? Oi että, kyllä lääkäreillä on niin paljon hommaa, että
se ei kyllä ole mitenkään eri lailla tässä pelissä kuin oikeassa elämässä. Että ei ole kyllä niitä kateeksi käynyt. Ja Mary Fulton täällä on silleen, että joo, että ei Derek Stylista taida lääkäriksi oikein olla, kun joutuu aivan tuota katsomaan perään. Ja Maryllä on jotakin personal juttuja myöskin tuolla taustalla. Mutta ei niistä sen enempää. Potilas odottaa. Pieni ja hyvänlaatuinen kasvain on ollut 2 vuotta sitten, mutta nyt se on kasvanut ja ruvennut vuotamaan verta, ja se on aina huono merkki. Niin nyt sitten äkkiä poistamaan tuumori. That is all. Tosiaan pitää imeä tuumorista mössöt pois ja sen jälkeen sitten leikata tarkasti. Let's begin. Let's begin. Laparotomiaa oikein päästään tekemään. Ja sieltä ensin tuota. Oho, mitäs ihmettä. Vähän väärästä kohtaa lähti viilto. Tuolta voidaan ottaa aina tuota niin pikkusen lääkettä. Jos vaikuttaa siltä, että potilas tuota romahtaa, ja joka siis kuuluisi oikeasti anestesiahoitajalle tämä tehtävä, mutta niin kuin sanottu, niin tässä maailmassa ei anestesiahoitajia ole olemassakaan. Ultrasoundilla etsitään tuumori sieltä. Ja sen jälkeen sitten viiltoa peliin. Nuo vaan. Sen jälkeen imetään tuota tuumorista mössöt pois. Ja sen jälkeen sitten viiltelemään. Tuumori pois. Ja äkkiä sitten laitetaan tuohon päälle sitten tuommoista keinotekoista kudosta. Ja sen jälkeen sitten hinkataan se siihen paikalleen. Ja siinä se sitten taisi ollakin. Antibioottigeeliä. Noin, ja sitten... Oi, cool! Ja aikaakaan ei mennyt minuuttiakaan laparotomian tekemisessä. Oi että, kyllä niitä on nopeitakin laparotomioita, mutta en kyllä alle minuuttia on nähnyt koskaan. Ja siitäkin huolimatta, niin C-ränkki, olemme edelleenkin ruukidoktor, että ei ollut paljon kehumista sitten. Joo. Aina potilaan parasta täytyy ajatella, että mieluummin tarkasti kuin liian nopeasti tehdään hommat. A farewell, ja nyt saamme tietää, että mitä Mary Fultonin tämä henkilökohtaiset asiat oli. Eli hänen miehensä on ilmeisesti sitten uuteen työpisteeseen siirretty, ja hän joutuu lähtemään Hope Hospitalista. Ja. Mutta hän on kutsumustehtävässään, niin hän jatkaa hoitajan hommia, missä vain sitten meneekin. Täällä sitten Greg Casal ja Derek Stylesi ovat murheen murtamia, että heidän lempparihoitsunsa lähtee. Ja mitä Derek ikään tekee ilman pätevää instrumenttihoitajaa? Ja Mary on jopa... Mielelleen sanoo, että ei me voida lähteä täältä, kun täällä on tämmönen perään katsottava lääkäri täällä. Oi että, kyllä hirvetä roustausta kyllä tuloo Derekille. Mutta tohtori Robert Hoffman saapuu sieltä keskuuteemme. Ja hän on tosiaan sairaalan johtava ylilääkäri.
ja on ollut aikoinaan myöskin tunnettu ja hyvin, hyvin kuuluisa kirurgi, mutta nyt on sitten hallinnon puolella. Niin kuin monesti sitten käy, että lääkärit siirtyy sitten näihin johtotehtäviin, eikä sitten enää skalpelli pysy kädessä sen jälkeen. Ja täällä tulee sitten tämmöistä patsastelua, että no se on varmaan meidän paras hoitajamme ja harmittaa tosi paljon, kun sinä lähdet. Mutta totta kai, kun täällä tuntuu, että täällä ei muita hoitajia sitten olekaan kuin tämä yksi ainoa instrumenttihoitaja, niin onhan se nyt kultaakin arvokkaampi. Helping people is my life. Sehän on selvä juttu, että hoitajan hommahan niin on sellainen kutsumustehtävä, että ei sitä nyt oikeastaan palkkaakaan tarvitte, että kunhan nyt saa ihmisiä auttaa. Joo. Oli jonkinlainen tapahtuma, minkä jälkeen Hoffman sitten lopetti noiden potilaiden hoitamisen kokonansa, mutta siitä sitten myöhemmin lisää. Seuraava potsku pöydälle vaan. Ja tää on nyt viimeinen operationi sitten Maryn kanssa, jäähyväistoimenpide. Ja siellä on useampi tuumori sitten, niin yritetään nyt sitten näyttää Marylle, että hänen ei tarvitse olla niin kauhean huolissaan sitten Derekin tänne jättämisestä. Mutta nyt unohdetaan kaikki muu ja keskitytään potilaaseen. Eli kaikki tuumorit, mitä on tuonne jäänyt tuonne haimaan, niin pitää poistaa. Sehän on siis oikeassa elämässä niin haimatuumorit, niin ne on kyllä erittäin pelottavia. Koska varsinkin jos on haimasyöpä, niin se on melkein kuolemantuomio. Todella huono ennuste. No niin, uusi juttu, eli anti-inflammatorista laitetaan tänne, että saadaan noi pikkuset turvotukset pois, ja sen jälkeen sitten etsitään tuumoreita ja ruvetaan niitä sitten täältä viiltelemään pois. Antibioottikeeli siihen ja sitten hierotaan. Noin. Missä lisää? Siellä. Keeliä. Hierontaa. Vieläkö on tuumorit? Oi, siellä oli tuumori. Äkkiä imua. Veitsi viiltää. Noin. Tuumori pois, keeliä ja hierontaa siihen päälle. Noin, hienosti. Really focused today. No niin, otetaanko vielä pikkusen vitaaleja potilaalle, niin ei sitten ainakaan mene henki tässä suturoidessa. Se olisi paha, kun leikkaus onnistui, mutta potilas kuoli. You're doing great. Operation score. Nyt saatiin ainakin kuuleja aika hyvin ja yhtäkään missiä ei tullut, niin katsotaanpa, että minkälainen on meillä sitten tämä lopullinen score. Yli 4 000 meni. Ränkki on B. Vielä olisi ollut useampi taso, että olisi voinut saada. En tiedä. Siis nopeamminko tuo olisi pitänyt tehdä, vai yhtä aikaa useampi tuumori poistaa, vai mitä ihmettä, mutta minusta ei ainakaan siihen ole, että ehkä me tästä pikkuhiljaa kehitytään sitten. En tosin lupaa mitään. Nurse Angie on seuraava kappaleemme. Eli 18 vuotta rouva Fultoni sitten täällä työskenteli täällä. Eli varmaan niin kuin valmistumisesta lähtien on ollut tämä hänen ensimmäinen työpaikkansa. Että. Ja tosiaan niin kuin kaikki hoitajat muutenkin, niin sen oman työn lisäksi, niin myös sitten katsoo lääkäreiden perään, niin se on suuri menetys.
Joo, Derekkikin saattaa ruveta tulemaan myöhässä töihin, kun ei ole enää tota Mary hänelle nalkuttamassa. Ilmeisesti Maryllä ja Derekillä on ollut jonkinlainen tämmönen että on saanut myös murheistaan kertoa. Ja nyt ilmeisesti sitten tulossa heti paikkaava hoitaja. Se on tietysti, kato, kun jos ei kerran ole koko sairaalassa muuta kuin yksi instrumenttihoitaja, niin pakkohan sinne on heti joku korvaava hoitaja sitten tulla. Että ja paikalle saapuu Angie Thompson. Ja hän on tosiaan sitten oikein tämmönen niin kuin tämmösen karikatyyrihoitsun perikuva. Eli tosiaan tämmönen nuori vaalea verikkö, puoliksi saksalainen, arjalaista verta hänessä. Hänkin varmaan niin kuin suoraan koulun penkiltä melkein on tänne saapunut sitten. Ja siitäkin huolimatta niin tiedot ja taidot on niin kovalla tasolla, että rupeaa heti kyykyttämään lääkäreitäkin täällä. Ja hän on ilmeisesti matkalla tänne, niin hän on joutunut onnettomuuspaikalle pysähtymään ja sitten auttamaan siellä. Ja sen takia hän oli sitten myöhässä täältä. No ja siellä heti oli tohtori Greg Casal oli. Hoitoja oli kyllä se jotain ihan muuta. Sehän on niin, että kun on katsonut näitä sairaalasarjoja, jotakin Grey's Anatomia ja tämmöistä näin, niin ajattelua, että joo, että ei siellä sairaalassa nyt niin hirveästi ole sitä Vispilan kauppaa, mutta onhan siellä. Ihan realistinen kuva kyllä. Ja erityisesti lääkärien kesken, niin se on varmaan niin kuin 50% todennäköisyydellä, niin lääkäri on kollegan kanssa naimisissa tai parisuhteessa. Että sehän on se vanha viisaus, että lääkärin, erityisesti ortopedin, ensimmäinen vaimo on kollega, toinen on hoitaja ja sitten toinen on joko laitoshuoltaja tai tarjoilija. Hän on ainoat ihmiset, joita hän elämänsä aikana näkee. Mutta Mr. Cox on saapunut leikkaukseen. Hänellä on polyyppi kurkussaan. Hän on ilmeisestikin sitten rock'n'roll-laulaja. Ja hän on sitten kurkkunsa saanut käheäksi. Ja juuri tämmöisen niin kuin suuren breikkauksen kynnyksillä, niin homma on mennyt vaikeaksi, kun tosiaan polyyppejä on kasvanut sinne. Ja kun lääkäri sanoo, että minä yritän parhaani, niin tämähän potilaan sitten murtaa, että ja siitä sitten tietysti saa vettä myllyynsä meidän uusi hoitajamme Angie Thompson. Ja heti antaa huutia, että miks et sanonut, että homma hoituu? Ja mitä? Että etkö lukenut ollenkaan tätä psyklehteä täältä, että hän on hyvin hermostunut mies, että pitää hoitaa myös niin kuin sitä ihmisen psyykettä, eikä pelkästään sitä hänen niin kuin leikkauskohdettansa. Ja kyllähän se on ihan selvää, että leikkausosastollakin niin kuin hyvin nopeasti puheissa ruvetaan puhumaan, että no siellä on se nilkka ja siellä on se lonkka ja siellä on se peräpukama ja niin edespäin, että ihmisen niin kuin käsitys katoaa pikkuhiljaa siellä sitten, kun hommat etenee, että on tavallaan myös varmaan semmoinen niin kuin ehkä suojelumekanismi niin kuin henkilökunnalla silleen, että ei sitten, että jos tulee tämmöisiä hankalia tapauksia, jotka sitten jää mietityttämään, niin se, että ei samalla lailla sitten
samalla lailla sitten ehkä ajattelen niitä potilaita samalla lailla sitten elävinä ihmisinä. Joka tapauksessa veriyskyksiä on ollut Mr. Coxilla, ja ne johtuu niistä polyypeistä, niin ei muuta kuin homma hoitoon, että laaseri tekniikkaa käyttäen. Ja siellä Nurse Angie antoi meille briefingin, että näin tehdään, ja jos Angie niin käskee, niin näinhän me tehdään. Delicate operation. No niin, ja dramaattisesti aina käsi pitkällä, että nyt alkaa operaatio. Ja kyllähän se on kaulan alueella, niin se on vaarallista esimerkiksi kilpirauhasen poistoakin tehdä, niin. Siinä voi olla erittäin tärkeät elimet, kuten esimerkiksi henkitorvi lähellä. No niin, nyt saamme ensimmäistä kertaa käyttää suurennuslasia. Sen jälkeen otetaan täältä imu käyttöön. Ja sen jälkeen sitten laaseroidaan noita polyyppejä. Heti kun saadaan lupa siihen. Ja sieltä tuli heti verta. Äkkiä imetään. Ja sen jälkeen antibioottikeeliä siihen päälle. Polyyppejä on poistettu. Taas tuosta vähän. Jaha, jossakin muuallakin näyttäisi olevan. Ja tuolla ylempänä. Hoidetaan hommat kotiin. Elikkä sieltä imua. Sen jälkeen laaseroidaan. No niin, ne ei edes lähtenyt vuotamaan sitten. Oltiin sen verran hyviä. Siitä imua. Sitten, oi jumpas täällä paljon. Älkää nyt vuotako verta. Noin. Please continue the treatment. Siellä lisää. Vielä. Kyllä on paljon polyyppejä. Seems to be all of them. Let's close the patient up. Keeliä. Sitten vaan. Noin. Bad! Ei osaa edes haavalappua laittaa kunnolla. On se niin väärin. Mutta ei siinä nyt loppujen lopuksi niin kauhean kauan mennyt, mutta se on eri asia, että mitä mieltä Nurse Angie on sitten tästä meidän suoriutumisesta. Mitä aanarvoinen senior surgeon, kyllä. Kyllä tässä koko ajan kehittyy. No niin, herra Cox, sinun toimenpiteesi onnistui aivan täydellisesti. Älä yritä vielä puhua, kurkku tarvii parantumista. Ja kyllähän se on siis itse asiassa justiin oikeastikin kilpirauhasleikkauksessa, niin erityisesti jos sä oot jossain puhumistyössä, just joku laulaja tai opettaja tai joku, niin siinä käytetään semmoista neurostimulaattoria, että katsotaan, että missä kohtaa ne menee ne hermot, jotka sitten näihin äänihuuliin vaikuttaa, että ei ainakaan niitä vaurioiteta siinä sitten. Että muilla ei sitten olekaan niin väliä. No mutta, uusi päivä ja uusi proseduuri.
ilmeisesti täällä tohtori Stiles ei tutki potilaitaan tarpeeksi hyvin, koska Angie oli huomannut hieman syanoosia, eli tämmöstä potilaan sinisyyttä, niin se voi johtua astmasta, hengitysvaikeuksista. Ai. Että sieltä tulee niin viiltävää analyysiä, että sinun täytyy nyt ruveta jo toimimaan kuin oikea lääkäri toimisi. No mutta, siellä on ilmeisestikin ohutsuolessa on useita tuumoreita ja muitakin turvotuksia, niin siellä on ilmeisestikin ollut noissa verikokeissa jotakin ihmeellistä. Mutta Derekki haluaa siitä huolimatta nyt operoida, vaikka siellä on vielä jatkotutkimuksia Angie haluaisi tehdä. Mutta Derekki on niin kuin monesti kirurgit on, että minä haluan potilaan saliin nyt, miksi ei mitään tapahdu. Ja siis ennen kuin potilas pääsee saliin, niin anestesialääkärinhän on aina pitänyt katsoa se potilas ja pitää olla niin kuin labrat kunnossa, pitää olla INR, nämä veren hyytymistekijät ja muut tämmöiset sellaisella tasolla, että voi ylipäätänsä leikata, ettei se vuoda kuiviin sinne pöydälle ja niin edespäin. Että hätätilanteet erikseen, mutta niin se, että jos oikeasti tehdään suunniteltu leikkaus, niin sä et niin kuin siitä nuo vaan sitä potilasta sinne pöydälle ota. Mutta eiköhän lähdetä tuumoreita poistelemaan. Sehän on meille tuttua juttua. Ui ja sinne tommonen hieno poikittais. Tai tommonen viistoviilto, jota ei kyllä ikinä tehdä oikeesti. Joo. Angie on sitä mieltä, että pitäisi potilas jo pistää uudelleensa kiinni ja tutkia sitten vähän tarkemmin, mutta kun nämä oireet ei ole mitenkään erityiset, niin Stiles haluaa jatkaa. Ensin otetaan noi turvotukset pois. Anti-inflammatorisella ruiskeella. Ja oikeastaan sitten voitaisiin vähän laittaa vitaaleja lisää, koska siitäkin tulee pisteitä. Oltaisiko niin itsevarmoja, että otettais 2 tuumoria kerralla? Kyllä tää vielä kostautuu, tämä tällainen röyhistely. Siellä on tuumoreita 2 kappaletta. Vielä. Hommat ei mene parempaan suuntaan, vaikka olemme hoitaneet potilaita. Vitaalit eivät stabiloidu. No yleensä siinä niin kuin heti toimenpiteen jälkeen niin ei ne nyt stabiloidu muutenkaan. Että. No mutta verikokeet pitää kuitenkin katsoa. No mitä sä nyt sitten ehdotat? Että vielä pitäisi ultrasoundia käyttää, että löytyisikö täältä jotakin, mutta vähän vaikuttaa siltä, että täältä ei mitään kumminkaan sitten löydy. Joo, Angie erehtyi. Voimme pistää potilaan kiinni. Nyt tarkasti tämä haavalappu. Yes, cool! Coolisti laitettiin haavalappu päälle. Joo, en tiedä saadaanko me. No, vital bonus oli vähän huono justiin siinä mielessä, kun ajattelee, että annettiin laskea ton sykkeen
sen verran matalaksi tuossa, kun yritettiin kahta tuumoria kerralla poistaa, että sen arvoiseksihan se nyt sitten meni. Vaikka ei yhtään hutia tullut. Mutta tosiaan Angieitä jäi pikkusen vaivaamaan toi operaatio, että noi verisolu- ja globuliiniarvot, niin ne aina vaan jatkaa nousuaan. Ja vatsakalvossa jonkin sortin turvotusta myöskin. Ja pitäisi häntä uudestaan tutkia. Derek Stiles ei ollenkaan ole samaa mieltä, vaan hänen pitäisi mennä symposiumihin. On muutakin elämää kuin sairaala-elämä. Ja sekin liittyy itse asiassa niin kuin näihin lääkäritapaamisiin kuitenkin, että on niin kiireisiä nämä hänen tapaamansa ihmiset, että ei pysty kyllä ohareita tekemään. Että huomenna sitten heti tutkitaan potilasta. Ja siellä sitten Derekki yöelämässä kuitenkin työvaatteet päällä pyörii. Kun puhelin soi ja sieltä tulee viestiä, että juurikin tämä potilas on kriittisessä tilassa. Ja Hope Hospitaliin, kun hän sitten palaa, niin Angie osaa kertoa, että kuules nyt, että siellä oli tuumori oli tehnyt metastaaseja keuhkojen taakse, joka sen turvotuksen aiheutti, ja se tulehtui, ja 30 minuuttia sitten tuumori sitten repesi sieltä, ja potilas joutui shokkiin, ja akuutti peritoniitti, eli vatsakalvon tulehdus iski sitten häneen, ja siellä on sitten toiset paremmat lääkärit häntä operoimassa tässä, että Dr. Stiles, sinun täytyy nyt katsoa, että mitä sinun nämä huolettomuutesi on potilaalle aiheuttanut. Elikkä ihan vaan tuota läksytystä varten Dr. Stiles tänne kutsuttiin takaisin tänne sairaalaan. Ja sieltä tulee itse johtava ylilääkäri Robert Hoffmanni sitten läksyttämään vielä, että sinullahan ei ollut kauheasti tietoa tokikaan tästä asiasta, että se tuumori oli vaikea siellä nähdä siellä röntgenissä, mutta et kumminkaan lukenut ilmeisesti tarpeeksi tarkasti noita laboratoriokokeita. Sehän on siis oikeastikin, kun leikkaussalissa luetaan tämmöinen tsekkilista ennen leikkausta, että siinä tarkistetaan potilaan henkilöllisyys, ja toimenpide ja leikkauspuoli riippuen siitä, että mikä se leikkaus on. Useimmiten leikkausalue täytyy piirtää, että tiedetään mistä kohtaa leikataan, että valmistellaan oikea paikka. Kysytään potilaalta, että milloin on viimeksi syönyt ja juonut. Kysytään, onko hänellä proteeseja, implantteja, lävistyksiä, koruja tai hampais mitään irtoavaa. Sen jälkeen ruvetaan kyselemään, että onko meillä tiedossa pituus ja paino, sairaudet peruslääkkeet, ja labravastaukset oliko huomioitu, onko kaikki tarkkailulaitteet kytketty ja anestesiakone tarkistettu, mikä on potilaan anestesialuokitus, tarvitaanko virtsakatetria tai muuta antibioottiprofylaksia, että kaikki, siinä on todella pitkä lista, mikä käydään lävitte, että nyt ei Derek Stiles ei ollut ilmeisesti käynyt tätä listaa tarpeeksi hyvin. Ja siellä on vielä hoitajan niskoille on laitettu vastuu. Että aivan Derek Stiles on nyt epäonnistunut lääkärinä sekä ihmisenä. Ja vielä lisäksi sitten Angiella on sanottavaa. Eli siis tosiaan hän vielä erikseen rupeaa mollaamaan tohtori Stilesin huolettomuutta, ja vaikka hoitaja tosiaan varoitti häntä ainakin 3 kertaa siitä, että oli aluksikin ne labra-arvot oli huonot ja sitten se, että potilas pitäisi tutkia uudestaan, niin Derekki ei siitä välittänyt. Hän vaan lähti yöelämään toisten lääkärien kanssa sitten.
että Dr. Styles, sinä et ehkä suoraan potilasta niin vahingoittanut, mutta kuinka minun pitäisi työskennellä sellaisen lääkärin kanssa, joka ei edes toimi niin kuin lääkärin pitää? Ja se on ihan tosiasia, että potilailla on sokea luotto terveydenhuoltoon, niin pitäisi ottaa vakavasti se. Miksi sinusta edes tuli lääkäri, tai miksi rupesit lääkäriksi? Tiedätkö itsekään? Sinun et ansaitse tätä paikkaa. Et ole oikea lääkäri ensinkään. Ja kyllä tällaisen mollauksen ja roustauksen jälkeen, niin Dr. Stiles lähtee sitten uudelleen tuonne kaduille kulkemaan. Ja kyllä se on tosi juttu, että varmasti on sitäkin, että lääkäriksi ruvetaan ihan vaan sen takia, että ajatellaan, että se on hyväpalkkainen ammatti, arvostettu ammatti, jos on kunnianhimoa. Ja sitten unohdetaan kokonaan, että siinä tosiaan työskennellään ihmisten parissa ja siinä pitäisi kuitenkin olla pikkusen semmoista niin kuin ehkä myös tietynlaista empatiaa ja tämmöistä muuta sitten mukana. Mutta muistan eräänkin kerran, kun yritin saada erään kirurgin myöntämään, että kyllä sinäkin näistä potilaista välität, niin hän sitten sanoi, että no en varmasti, että rahan takia minä vaan tätä teen. Oi voi. Joka tapauksessa nyt täällä sitten masentunut Derek Stiles kuljeskelee katuja tallailee, niin hän sitten tulee paikalle, onnettomuuspaikalle ja tietää, että Dr. Casale on jossakin muissa tehtävissä toisessa kaupungissa ja ei ole yhtään kaupungissa muita tällaisia traumakirurgeja paikalla, niin nyt kaikki on Derekin käsissä. Elämä tai kuolema. Ja täällä ilmeisestikin sitten traumahälytys on päällä ja Angie nuorena hoitajana niin ei ole vielä tottunut tällaisiin näin pahoihin tilanteisiin ja ilmeisesti potilas on siellä täysin elottomana ja hän ei ole saanut elvytettyä tätä potilasta, niin äkkiä vaan kahdestaan mennään äkkiä toimenpidehuoneeseen ja ruvetaan tekemään sitten toimenpidettä. Omar Flynn, vain 132 senttiä, onkohan tämä joku lapsipotilas sitten? Sydän ei lyö, kuinkahan kauan hän on ollut elottomana, en tiedä, mutta nyt Angie, homma haltuun! Nyt lähdetään hoitamaan proseduuri. We're going to save him. Meillä ei yksikään potilas jää pöydälle. Ja nyt sitten. Tosiaan aivan hirviät haavat täällä on potilaalla. Ja ei ole tosiaan pulssia. Niin, laitetaan antibioottikeeliä ja sen jälkeen sitten lähdetään painelemaan. Ha, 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 stayin' alive, stayin' alive. Sehän on se taajuus, millä pitää elvytystilanteessa sitten homma hoitaa. Eli yli 30 me ei noita vitaaleja saada, niin meidän täytyy homma sitten nopeasti saada stabiiliksi. Elikkä äkkiä suturoidaan haavat. Ja antibioottikeeliä, pikkusen vitaaleja lisää. Sen jälkeen otetaan noi näin hienosti. Ilmeisesti sitten sisäisiä vammoja on kuitenkin. Meidän täytyy ei enempää eikä vähempää kuin mennä viiltämään sitten ihan rintalasta auki.
Ja sieltä sitten ilmeisesti avosydänleikkaukseen mennään. Aivan käsittämätöntä. Ei meillä ole edes perfuusiohoitajaa eikä mitään. Ja täällä sitten Angie on jo sitä mieltä, että tohtori Kasalia pitäisi odottaa paikalle, mutta toisaalta sitten tosiaan tämä potilaan... Jotta ei! Noniin, yritetäänpäs uudestaan. Elikkä sehän on ihan tosi juttu, että kun otetaan näitä pois näitä... Niin, lasinsirpaleita, niin sehän tarkoittaa sitä, että noi sydämen haavat kuitenkin vuotaa tuolla, niin ei missään tapauksessa voida jättää niitä vuotamaan, vaan täytyy tarkasti hommat sitten hoitaa niin, että potilas ei menehdy. Ha, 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 stay alive. We have a pulse. Ja mitä ihmettä, siellä on aivan käsittämättömän iso sirpale. Otetaan nyt ensin pikkusen tuosta lisää vitaaleja ja sen jälkeen sitten predikardiumista nostetaan haava tonne ja sitten... Ai niin, tuo pitää varmaan suturoida kiinni. Noin. I think he's going to make it. Mutta... Mitä? Ei! Aina vaan lisää viiltoja ja sieltä jotakin tapahtuu. Jotakin tapahtuu. Ja Derek Styles sekuntien murto-osassa suturoi sitten sydämen takaisin kiinni. Käsittämätöntä. Ja näin. Homma hoidettu, vaikka pieni epäonnistuminen siinä tuli, mutta ei anneta se häiritä. Angie kuitenkin on sitä mieltä, että sinä olet kuitenkin lopulta oikea lääkäri. Ja ilmeisesti nyt sitten saamme rankiksi... Össän Master Surgeon! Ja sehän varmasti johtuu siitä, että kun tuli toi... Feili tuossa alussa, niin sitten noi keskustelut rämppäsi menemään, niin sitten homma ei kestänyt niin kauaa kuin mitä se olisi kestänyt, jos olisin noi kuunnellut noi lätinät. No joka tapauksessa hieno juttu, että saatiin S-rankki tähänkin pelailuun sitten ainakin yhdestä leikkauksesta. Ja nyt on ilmeisestikin sitten Angie tullut siihen tulokseen, että Dr. Stylesilla on kuitenkin toivoa, vaikka hän pettikin tämän yhden potilaan luottamuksen. Joo, ja hän toki myöntää virheensä, että hän olisi pitänyt kuunnella hoitajan neuvoja. Kyllä se on leikkauksessa, niin jos on juurikin tämmöisiä erikoistuvan vaiheen lääkäreitä, niin jotka on vaikka leikkaamassa jotakin umpilisäkkeen poistoa, niin se, että kun on itse nähnyt ainakin kolminumeroisen määrän umppari-leikkauksia, niin siinä voi olla hoitajalla pikkusen enemmän silmää sitten kuitenkin niihin, että mikä on mitäkin siellä vatsaontelossa. Että kyllä ei voi kokeneen hoitajan... neuvoja, niin niitä ei voi syrjäyttää kyllä kevyin perustein. Mutta Angiella on vielä yksi valituksen aihe, että Derekin pitäisi olla pikkusen stylimpi, että hävettää välillä olla potilaskierrolla hänen kanssaan, kun on tukka niin sekaisin. Juu, sehän on toki välillä nämä ovat tämmöisiä persoonia, kirurgit erityisesti, niin siellä on jos jonkinlaista hiihtäjää, että muistan sellaisenkin plastiikkakirurgin, joka siis oikeasti siviilissä näytti niin kuin semmoiselta metsien mieheltä, että parta oli kuin joulupukilla ja hiukset härötti, näytti aivan hippileiriltä.
Joo, että Harryn tuskin sai maskin taakse sitä partaa laitettua, että... Joka tapauksessa. Derek Stylesi niin täällä ajatuksissaan sitten, kun hän ilmeisestikin teki tämmösen jänskän jutun tässä toimenpiteen aikana tuossa sydänoperaatiossa, eli piirsi tommosen pentagrammitähden ilmaan ja sen jälkeen sitten sai suturoitua haavan aivan ennätysajassa. Mutta nyt meillä onkin sitten ilmeisestikin ollaanko me ei maksassa vaan pernassa ollaan operoimassa. Siellä on jonkin sortin trombeja, tämmösiä verihyytymiä sitten ja meidän täytyy sitten ne poistella. That is all. Nopeasti, mutta tarkasti täytyy operoida. Katsotaan, miten tässä käy. Potilas auki ja siellä on tosiaan sitten toi pernan mutka. Ja sen jälkeen sitten otetaan nuo trompit tuolta esille. Nipistellään vähän sen noin ja sitten sieltä imetään. Laitetaan vähän vitaaleja taas ja sitten sen jälkeen joo, ei ihan kaikkea trombeja en näköjään saakaan kiinni, mutta ei anneta se häiritä. Noin. Mitä? Lisää tulee ja noin kauhealla vauhdilla! This is bad! Mitä voimme tehdä? Ja taas pentagrammi iski! Pentagrammi iski taas. Äkkiä imetään nämä. Ai niin, ensin forcepsillä noin imua. Lisää vitaaleja. Missä niitä on? Derek Stylesi hoitaa. Missä? Taitaa olla viimeinen. Imua. Ja geeliä. Siinä. Näin jälleen kerran murto-osissa Stylesi osasi homman hoitaa kotiin. Amazing work! That was impressive. Sieltä tulee taas aika ja spesiaalibonusta niin maharottomasti. Ja ränkki on täten silti se. Ruukidoktoriksi palasimme takaisin maan pinnalle edellisen onnistumisen jälkeen. Joo. Elikkä Derekki on vähän tosiaan, kun on tuommoista pentagrammeja ruvennut piirtelemään, niin sen jälkeen niin hommakin on ruvennut onnistumaan vähän paremmin. Et Angie ei myönnä, että hän olisi Derekistä huolissaan, vaan potilaista enemmänkin. Joo, ja ilmeisestikin täällä Hope Hospitalissa nauhoitetaan kaikki leikkaukset, niin pystytään jälkeenpäin katsomaan, että mitä tapahtuu. Master Surgery. Ja nyt Robert Hoffmanni on ottanut Derek Stylesin ihan henkilökohtaiseen puhutteluun ja on tullut siihen tulokseen, että ilmeisesti Derekillä on tämmöinen ominaisuus kuin healing touch, parantava kosketus. Ja se on täällä traumasentterin anime-maailmassa, joillakin lääkäreillä on tämmöinen parantava kosketus, jolla pystytään parantamaan
tämmöisiä tota, parantumattomia sairauksia ja pystyvät pelastamaan sitten tuota niin, niin lähellä kuolemaa olevaa, olevia potilaita. Ja tuota niin, kreikkalaiset, jo muinaiset kreikkalaiset ajattelivat, että Asklepiukselta, eli tuota niin, niin lääketieteen jumalalta on peritty tämä ominaisuus. Ja tuota niin, niin tosiaan, että pystyy tekemään vaikeita päätöksiä ja täydellisesti keskittymään leikkaukseen ja muutenkin tämä tuota niin käden taidot ovat täysin ennen näkemättömät ja tuota niin Hoffmanni on tullut siihen tulokseen, että tämä taito on nyt herännyt tohtori Derek Stylesissa. Ja tuota niin niin sitten kun tästä lähdetään puhumaan, niin, niin Hoffmanni vetoaa sitten Stylesiin, että unohda koko juttu. Jos lähdet sitä taitoa kehittämään, sinusta tulee täysin ennennäkemättömän hyvä kirurgi, mutta se tuo sinulle lisää tuskaa, koska lääkärin kädet ovat muutenkin jo tuota niin, niin täynnänsä vastuuta, niin kuinka raskaat ne olisivatkaan sitten sen jälkeen, kun hän healing touchin itsellensä saa. Ja tämä on vain sinun omaksi parhaaksesi. Että kantsis olla vaan tavallinen lääkäri. Että olet nyt oven edessä, ja jos vaan jatkat koputtamista, niin kyllä se ovi sieltä aukeaa, mutta voit myös jättää sen oven avaamatta. Että mikset olisi hetken aikaa pitäisi lomaa leikkaamisesta omaksi parhaaksesi. Joo. Mutta Derekki tuota niin, niin rupeaa sitten miettimään asiaa tarkemmin ja tuota itse asiassa tulee Greg Casalkin tulee tuota niin asiasta puhumaan hänen kanssaan. Ja hän arvasi, että Hoffmanni on asiasta jutellut, koska tuota niin niin hän tietää, että tuota Hoffmannilla on itselläkin ollut toi healing touch -ominaisuus, mutta tuota, niin ilmeisesti jotakin tapahtui, se oli tämä tapaus, josta aikaisemminkin oli puhetta. Hän teki pienen jonkinlaisen virheen joskus, ja sen jälkeen hän on kantanut ilmeisestikin sitten semmoista tota, painolastia hartioillaan, että hän ei enää sitten pystynyt jatkamaan leikkausta. Ja mutta tota, toisin kuin Hoffmanni, niin Casal yrittää, että Derekki rupeaisi valjastamaan tätä healing touchiansa. Ja tota niin, näin ollen sitten lähdetään tätä taitoa valjastamaan. Ja Casalilla, kun ei tätä taitoa ole, niin hän tuota sitten ei tiedä, miten homma hoituu. Mutta Derekki muistaa, että hänen isänsä on sanonut, että pitäisi miettiä mielessään jonkinlaista muotoa, jotain tähteä esimerkiksi, niin se auttaa. Elikkä nyt päästään kokemaan tämmönen hieno mielikuvaharjoittelu. Elikkä Derek Stylesi ajattelee, että minkälainen se oli se avosydän leikkaus, missä aluksi epäonnistuttiinkin. Ja tuota niin, niin nyt sitten harjoitellaan. Elikkä sieltä otetaan tähti, piirretään pentagrammi uudestaan. Ja vielä. Ja vielä. Ja vielä. I have the healing touch. Mutta tosiaan se, että kun tuota niin, niin sitä on tarpeeksi monta kertaa. Rank C. Tarpeeksi monta kertaa tai käyttänyt tuota, niin se kuluttaa lääkärin voimat loppuun. Niin se on siinä mielessä vaarallinen. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin ensimmäinen osa Trauma Center Under the Knife-pelistä jää. Kiitos kun olitte seuraamassa ja lisää jännittävää kirurgidraamaa seuraavalla kerralla. Se on moi!